Hyvää iltapäivää täältä aurinkoista Espanjasta. Me ollaan nyt Fuengiroolassa. Itse asiassa me ollaan Nurjasol huoneistohotellin kattohuoneistossa. Tän kokoisia kattohuoneistoja, jossa on tän kokoinen kattoterassi, niin kuin näette, on vaan muutama kappale ja ne löytyy täältä huoneistohotellin 10. kerroksesta. Näitä on saatavilla pitkäaikaiseen käyttöön ja joissain tapauksissa jopa lyhytaikaiseen käyttöön, mutta tällä hetkellä tämä huoneisto olisi tarjolla ensi talveksi, koko talvi, minimi 6 kuukaudeksi. Ja tästä voidaan sitten katsoa eri tyyppisiä vaihtoehtoja. Mikä on ihanaa, kun näitä on kaksi, toinen on tuolla toisella puolella tätä rakennusta, siellä näkyy se härkä, merinäköala ja sinne tulee aamua. Nyt me ollaan tän etelä-läntisen puolen huoneistossa. Ja tässä on tosiaan iltapäiväaurinko pitkällä. Meri aukeaa sinne vasemmalle. Ja siellä on näkymys merelle. Tästä voi sitten katsoa tuonne Allas-alueelle, jossa tuossa on muutama kuvakin. Teille 360 kuva näytillä. Pystyy näkemään. Rauhallinen sijainti, vuoret takana, meri edessä, ei liikenteessä. Ota yhteyttä meihin. Moi.